Myrskyisää sunnuntai-aamua. Nyt olisi sitten sitä puunhalkomishommaa luvassa ja tuossa taustalla näkyy noi puut, mitä eilen pätkittiin perältä, mitä näkyy nyt sillä. No nyt ei just tuule niin kovaa. Sieltä traktorilla rajattiin nuo pöllit tuohon ja tuonne ne olisi tarkoitus sitten pilkkoa. Kone on tuossa ja se on ollut varmaan 8 vuotta mulla Park-merkkinen. Oiskohan tää aikanaan Starkista ostettu 6 tonnin kone, voimavirta ja pystymalli. Pöytää saa pudotettua tonne ihan ala-asentoon. Oisko se ollut vähän reilu metrinen, mitä sillä saa pisimpiä puita halottua. Äärimmäisen kätevä ollut. Mulla on sellainen ristikkoteräkin tuohon olemassa, mutta kertaakaan en ole sitä käyttänyt. Ei ollut tarpeellista, kun toi on nyt vähän tälle muokattuna niin nopea tehdä. Että alunperinhän tässä oli noin, tiedätte, niissä pystymallin koneissa on kummallakin puolella semmoset kahvat, mitä pitää niinku rutistaa yhteen ja sit se rupeaa toi terä vasta laskemaan. Niin silloin kun mä uutena tän ostin, niin heti raksin ne kahvat hiiteen siitä ja rakensin tommosen jalkapolkimen sinne. Mä käännän ton koneen kohta selälle, niin näette vähän miten se toimii, se mekanismi. Se on kätevä tosta vaan jalalla polkee, niin terä liikkuu ylös alas. Ne ei tarvitse noita, sulla on kädet vapaa pyörittää silloin sitä pölliä tossa ja tosi nopea verrattuna siihen, että sä niillä kahvoilla koko ajan runtaisit noita niinku kahvoja yhteen, että sä saat ton terän liikkumaan, niin se tuntuu niin älyttömän kömpelöltä systeemiltä, niin en ruvennut ollenkaan siihen, ne lähti sit uutena saman tien pois. Mä käännän ton koneen selälle, niin katsotaan tonne alapuolelle. Tuossa näkyy sitä mekanismia. Se on ollut pommin varma ja älyttömän hyvä. Mä laitoin tuommoista vähän paksumpaa kierretankoa tosta niinku akselin sivulta sivulle ja sitten toi on jostain vanhasta ovensaranasta, takosaranasta toi raudanpätkä ja se liittyy sitten tonne hydrauliikka tonne venttiiliin ja se operoi sitten täältä toisesta päästä polkaisee, niin se työntää ylöspäin ja terä lähtee liikkumaan alaspäin. Mun mielestä sellainen aika fiksu modaus sellaiselle ihmiselle, kuka nyt osaa vähän sormiensa perään katsoa, että tietysti en taas suosittele ihan vasta-alkajalle, että jos haluaa sormensa pitää, mutta kokeneemmalle tekijälle, jos on tällaista konetta harkinnut, niin ehdottoman suositeltava modaus. Sitten sen verran myrskyä täällä ulkona, että mä nostan ton koneen tohon liiteriin tohon sisälle, niin ruvetaan siinä halkomaan sitten noita pöllejä. Siinä on nuo tyvipöllit on kohtalaisen painavia, se oli se 65 senttiä, taisi olla se isoin, niin se rupeaa painaa jo, vaikka koivu tietysti näin sydäntalvella on varmaan keveimmillään, mutta kyllä se lähempänä 100 kiloa painaa kuin 50 kiloa toi pölli, että painon puolestaan se nyt ei ongelma, mutta sitten ei saa kiinni oikein, niin se on hankala nostaa tuohon pöydälle. Katsotaan miten se lähtee sujumaan. Kohta jatkuu. Voisin tuosta liiteristä vielä muutaman sanan kertoa, ennen kuin ruvetaan hommiin. 2016 rakensin sen tommonen rakoliiteri, eli se on seinistä auki ja lattiasta on auki, että se on 2 harkkovarvin päällä. Et se tuulettuu tosi hyvin. Eli voi ihan huoletta märkänäkin halkoa puut sinne. Kunhan nyt ei syksyllä tai kesällä, kun puut on ihan läpimärkiä, niin silloin ne ei välttämättä ollut tuolla kasassa kuiva. Mutta tälleen kun talvella halkoo, niin hyvin kerkee kuivamaan kesän mittaan, että syksyllä voi puuta jo sit polttaa. Silloin kun rakensin, niin tein sen virheen, että vetäsin tohon pintaan sen rautasulfaatin, eli toisella nimellä rautavihtrilli, millä se nyt kulkee. Niin mä ajattelin, että se olisi saanut silleen nopeammin harmaanutettua ton pinnan, mutta paskan latvat, siitähän tuli tollanen vihertävä, että se ei nyt kauhean nätti oo. Jos on oikein kostea keli, niin se on vielä vihreämpi mitä se nyt on. Mutta eipä sille enää ole mitään tehtävissä. Ovi vetäsin tommosen tervan sitten, niin se on ihan kivan näköinen. Kurkataan tonne sisälle vielä. Tää on niinku sillä ajatuksella tehty, että on 2 ovea.
Eli on niinku vuorovuosina aina sillä että pystyy toisen puolen täyttää märällä puulla ja sitten toisella puolella on kuivaa puuta. Tuolla nyt on kaikkea tosta ikkunaremontista jäänyt purkuryönää tossa päällä, että ne on nuotiotavaraksi tarkoitettu, mutta siellä on vielä täksi talveksi ja varmaan osa kesää, niin polttopuuta ihan hyvin vielä. Mutta tällainen joltain maatilan isännältä ostin ison kasan taapelista puuta. Ei ole mitään lujuuslajiteltua, mutta tarviiko liiterissä olla. Se on vähän värivikasta, mutta kymissä on nyt jo 8 vuotta kestänyt. Oikein ollut näppärä. Tosi hyvin tuulettu ja puu kuivuu nätisti. Tohon pistin ton koneen valmiiksi. Mulla on sellainen periaate näissä polttopuuhommissa, että mä en niistä niin kauheasti nauti, että mitä vähemmän käsipareja siinä se yksi polttopuu vaatii, niin sen parempi. Et niin nopeasti vaan kun saa sen tuolle liiteriin kuivamaan, niin sitä parempi. Et kone tossa ja tonne apupöytä, kun on isoja halkoa, niin siihen voi sen toisen puolikkaan aina sit jättää siksi aikaa kun toista halkoa. Tuo koneen toiminnan te näette kohta kun ruvetaan halkomaan. Siinä on tollanen korkeuden säätöruuvi on tossa, että muuta jos sen päästä, niin tuo terä nousee aina ihan maksimimitta. Sitten jos polkaisee tuot polkimista pitää aina odottaa, että se tulee alas, mutta tuosta ruuvista sen säätää, että se ei niinku toppaa, tai se toppaa tiettyä rajaa, että se nousee ylemmäs, niin se on muutaman sentin jättää puun yläpuolelle, niin se on tosi nopea halkoa siitä sitten eteenpäin. Mä laitan kameran tuohon pukkiin, niin ruvetaan hommi. Kyllä se on nopea tollasta oksatonta pölkkyä halkoa, että kirveellä tietysti ne ketkä kirveellä halkoo niin sanoo, että yhtä nopeasti tekee, mutta se on, kun se ensimmäinen on isompi oksa tulee, niin se ehkä se kelkka kääntyy toiseen suuntaan. Tällä se sujuu kyllä aika nopeasti. Ei mitään, annetaan kameran pyöriin, niin mä en rupea siihen selostaa sen enempää. Pistetään vähän ukkoon vauhtia.
Kyllä se hydraulivoimalla aika tunnottomasti menee, vähän oksasempikin puu. Nää nyt on niin suoria vielä tällaiset. Ja tietysti kun se on jäässä, niin se kyllä halkee hyvin. Mä haluan tän tosta ja koitan etsiä tosta kasasta vähän oksasemman pölkyn, niin katsotaan se, miten koneessa riittää semmoiseen voimaan, että joskus saattaa jäädä jumiin, että toi 6 tonniikaan ei riitä sitten. Sitten saattaa olla, että moottorisaalla tai kirveellä joutuu pikkasen avittaa, ja joskus se jää niin jumiin tohon, että pitää ihan 5 kilon lekalla hakata sitä irti, ettei ole vaan kerta kaikkiaan voima riitä. Mutta sanotaan, että 98% niin halkee kyllä kaikki tavalla tai toisella. Hei mä etin tosta vähän oksasemman, niin katsotaan miten se rytisee siinä. En nyt oksasempaa löytänyt tuolta kasasta. Tossa nyt on tollanen käsivarren paksunen oksa. No nyt oikein noita vanhoja koivuja mitä tuolta on kaadettu, niin kun siellä oli semmoista meikäläisen reiden paksusta oksaa, niin ne rupeaa jo vähän vastustelemaan halkomista. Katsotaan miten tää menee. No eihän se nyt vastustellut mitään, olikin niin pien oksa ja tommonen. Semmonen urakka olisi tässä nyt meneillään. Mä en teitä tänne enempää pidättele. Jos haluatte nähdä enemmän halkomaan ihan työtä, niin me ollaan tässä useampi päivä tätä urakkaa on, niin pistäkää kommenttia, niin jätetään kamera pyörimään, jos teille muuta tekemistä on, niin saatte katsoa vaikka meikäläisen puljaamista noitten pöllien kanssa. Tonne nyt pikkasen saatiin jo nurkkaa aikaiseksi, mitä tässä nyt olisi 10 minuuttia tehty. Siitä se lähtee pikkuhiljaa täyttymään. 2 koivua tohon nyt on kaadettu. 2 olisi tarkoitus vielä lisää sitten tuosta pistää nurri, kun noi on tehty, että saadaan ensi talveksikin lämpöä pirttiin sitten. Mutta kiitoksia nyt taas, jos jaksoit meikäläisen seurassa tämänkin aikaa. Ja laittakahan peukkuja ja kommentteja. Niin. Ja tosiaan, jos kiinnostaa nähdä enempi tätä halkomatyötä, niin kommentteihin vaan. Niin laitetaan tulevina päivinä tuossa kamera pyörimään. Niin sitten siitähän ne rupeaa pikkuhiljaa valmistumaan. Kiitoksia, niin palaat. Moi.